Mä oon kohta mummo. Eikä mä olis 40. No oot sä kyllä kuumin mummo, jonka mä olen tavannut. Onhan tää aika hurjaa ja ihmeellistä. Hei, nyt ei romantisoida tätä asiaa. Mä haluan kyllä antaa niin paljon kuin mahdollista aikaani Vilmalle ja Pikkuselle. Et sä nyt voi kokonaan heittäytyä joksikin kotiukiksi. Sulla on kuule kokonainen perhe elätettävän. Ukki. Musta tulee ukki. Niin, ja hyvä sellainen. Mutta kyllä mä jatkan opettamista. Vähän pienemmällä palkalla, mutta suurella sydämellä. Asko, mä oon ylpeä susta. Missä mielessä? No, että sä uskasit jättää sen rehtorikisan. Tiedä, mitä uutta se tuo sun elämääsi. Nimenomaan. Kumpikohan mä sitten niinku olisin? Miten niin kumpi? Vaari vai ukki? Vaari, ukki, ukki, vaari, Asko vaari, Asko ukki. Mutta ei pappa. Ensio on pappa. No oli pappa tai vaari tai ukki, niin housut olisi ihan kova sana. Ei juu vaarin housut. Voisinpa luvata, sulla on voittajan arpa. Voisinpa luvata, lempeästi kohtelee maailma. Voisinpa osata sun joka kysymykseen vastaukseen. Jani tässä moi. Jätä viesti, mä soitan. Moi. Sitä mä vaan Koska nyt valitsee kun mä oon miettinyt tätä tosi paljon. Ja kun mä en tiedä. Selvispä hyvin taas tääkin. Mä varasin ajan klinikalta. Kun mä en oo valmis äidiksi. Mä toivon, että sä voit ymmärtää mua ja että sä annat mulle anteeksi. Jos et nyt niin joskus. Ja hyvin voi olla, et onni suosii vaan. Sua onni suosii vaan. Mennäänkö yhtä matkaa kouluun? Mulla alkaa eka tunti vasta 10. Aha. Millainen vointi? Oot sä väsynyt tai? Ei, ihan hyvä. Joko sä olet kertonut sun kavereille sun tilasta? En, eikä siitä kerrota kellekään. Lupaat. Kyllä, kyllä. Huulenne ovat sinetöidyt. Ei me äitiskään kanssa huudeltu raskaudesta ennen kuin se alkoi näkyä. Ja kyllä se muuten sitten näkyykin. Minna oli siis niin valtava. Ei nyt, isä. Kyllä kaikki järjestyy. Älä huoli. Kun mitä tahansa voi vielä tapahtua. Teillä on koko Haaviston klaani tukenanne. Mun on ihan pakko sanoa, että mä olen siis niin onnellinen, kun tulee uusi jäsen perheeseen. Hyvää päivää, Kolta. Mikä sulla on? Onko sulla pahoinvointia? Ei. Tai on. Tai ei. Mä en Vilma ihan pysy kärryillä. No fyysisesti mä voin ihan hyvin. Voi kultaa. Haluaisitte jutella? Mulla on nyt vähän kiire, mutta jos vaikka päivemmällä. Mä en äiti pysty tähän. Onks mä ihan hirveä? No et tietenkään ole. Mitä mun sun mielestä pitäisi tehdä? Voi kulta, kun se sun pitää päättää ihan itse. No entä jos mä olisin sun potilas? Mitä sä sitten sanoisit? No ihan
puhtaasti lääketieteellisesti, niin jos aiot tehdä abortin, niin se pitää tehdä mahdollisimman pian. Eli nyt? Toisaalta se on niin suuri päätös, että se vaatii aikaa. Kun mä en ole mitään muuta tehnytkään kuin miettinyt ja miettinyt. Musta tuntuu niinku, tää olisi joku aikapommi mun sisällä, joka tikittää. Ja silti mun olisi osattava tehdä ihan hirveän järkeviä päätöksiä just nyt. Mikä sua siinä eniten pelottaa, se synnyttäminen vai? No ei oikeastaan. Enemmän se vastuu. Ja et mun oma elämä loppuu. Mutta toisaalta lapsi tuo syvyyttä elämään ja ihan älyttömästi rakkautta. Miten mä pystyisin pitää huolta kestään toisesta? Eihän mä oon päässyt itse edes vielä pois kotoa. Ei sulla ole sen asian kanssa mitään kiirettä. Musta vaan tuntuu, äiti, että mä en... Oli sun ratkaisu ihan mikä tahansa, niin mä tuen sua. Vaikka mä päätyisin. Vaikka. Haluatko sä, että mä tuun sun kanssa sinne klinikalle? Oi pikkulintu. Voitko tulla myöhemmin? Joo, anteeksi. Mä tulin vaan sanoa, että mä en tuu tanssitunneille hetken. Mitä? Hei, miten niin et tuu? No mä jätän tanssin hetkeksi. Sä tiedät, mitä mieltä mä oon kesken jättämisestä. Se vaikuttaa koko ryhmän dynamiikkaan. No, joo, anteeksi. Sä olet niin onnellinen, kun sä taas pystyt tanssimaan. No niin, no, nyt on vaan sellaisia muita juttuja. Oot sä raskaana? Yhdessä vaiheessa mä näin joka yö unta vauvoista. Ne oli niin eläviä, että tuntui ihan hirveältä herätä. Se oli niin todellinen tunne, pitää sylissä sellaista pikkusta. Tuntea sen tuoksun. Sitten avaa silmät, eikä sitä olekaan missään. Oi, kyllä mä olen niin monta aamua aloittanut itkien. Ai. Jos mä olisin raskaana, mä en miettisi hetkeäkään New Yorkin lähtöä. Lapsi on aina ykkönen. Mikään maailmassa ei mene sen edelleen. Mun pitäisi varmaan lähteä alkaa matikan tunti. Joo, sori, mä oon sua täällä vaan pidäten. Hyvää matkaa. Kiitos. Pidä sä huoli itsestäsi. No mihin sä sitä työkalupakkia ulkoilutat? Ajattelin kunnostaa ne lastenvaunut. Et kai sä oot tosissaan. No joo, tietysti. No, sähän hajotat ne lopullisesti. Että sä jaksa. Kuule, mun lapsen lasta ei semmoiseen surmaloukkuun laiteta. Mä olen sen ukki, enkä mä nyt antaisi sille mitään vaarallisia vaunuja. Minä oon ukimpi kuin sinä näissä asioissa. Minä katson netistä semmoset vankkurit, että niitä ei ole vielä näillä nurkilla nähty. Vai niin? Aivan niin. No ei tuu mitään.